siinä huono Hiippekon avausmaali on lähellä, mutta tällä kertaa maaliraudat pelataan ja Rokin. Ja loistavasti pelataan siihen paikkaan maalin eteen ja Hiippekon avausmaali, mutta kuitenkin niin kaukana. Siinä pelattiin maalin eteen paikka ja Lehtinen tulee sieltä kahden pelaajan väliin ja pistää rystystä kiekon maaliin ohi Uunenalta. Pistää tuohon Rokin puolustajiin väliin. No, Lehtiselle kiekko. Buserin syöttö. Tulee hyvin sinne Siirrelle. Siirre ampuu. Ja katsotaanpas sieltä. Kohti Huunosta. Huunonen pudottaa eteen ja Mikkonen itse ensimmäisenä. Siinä kyllä loistavasti Mikkonen pelaa kiekkoa kohti Huunosta. En oikein ymmärrä, minkä takia Huunonen pudottaa sen eteensä. Mikkonen itse ei yrittämään itse, vaan katsoo, että vieressä on Santeri Suomalainen, kellä ei vielä maalia ole. Ja näin sitten tuo. Ja siinä meni sitten vielä vähemmän Hiippekon maalivahti Oskari Parviaiseen, jokohan nyt sitten Santeri Haakana uskoo, että Vesa ampuu yläkulmaan ja pudottaa puolesta kentästä lähteneen laukkauksen eteensä. Siihen Oskari Martikainen pistää kiekon, Oskari Martikainen, Oskari sisään Oseniek mukana hyökkäyksessä. Kiekko pelataan Oseniekselle, Suhonen pelaa kiekon Oseniek. Hyvin lähtee siinä tukemaan hyökkäystä. Hyvin lähtee siinä ja Ernest Oseniek tukemaan hyökkäystä. Sieltä se poikittaa syöttää sen mailevaan kiekko, mikä tulee tolppaan. Mutta joka tapauksessa siinä Rokin kaven. Siinä ampuu ja IPK-maali. Se säilyy tällä kertaa koskemattomana. Suomalla on jo IPK-maala Mikkoselle. Mikkonen edelleen ampuma Haakana. Haakana toimittaa kiekkoa ja toimittaa sitten maalille. Verkon perukoille. Katsotaan nyt sitten, kenellekä se maali merkitään. Kyllä no katsotaan. Haakanan laukkaus viivasta lähtee. Osuuko se sitten Tammela, Hattunen ja Hattunen pistää 6-3 maaliin. Toki on siellä vielä 4.56 jäljellä. Vahva. Toinen kierrä.